Tosi hyvä idissuus tää reissu. Yksi huoltajilla mukavampi reissata porukassa. Teillä ei ole mitään. Ennin kanssa. No ei todellakaan. Mä Antti Pasanen, tuli tehtyä hakemaan. Äidin puhelin on kiinni. Enni luottaa sun. Mikä toi on? Se on lumiukko. Ei se näytä yhtään lumiukolta. No eipä näytäkään. Mut jos sä et on, niin Petteri Summanen. Marja Salo. Elokuvassa Tarhapäivä. Elokuvateattereissa 15. marraskuuta.